Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Pohjoisen puolesta tuulta 5-10 metriä sekunnissa. Iltapäivästä tai illasta alkaen voimistuvaa lännenpuoleista tuulta yöllä 12-16 metriä sekunnissa. Tänään paikoin lumikuuroja, muuten hyvä näkyvyys. Selkämeri, pohjoisen puolesta tuulta 4-9 metriä sekunnissa. Aamupäivällä voimistuvaa länteen kääntyvää tuulta. Iltapäivällä 10-14 metriä sekunnissa. Yöllä ylimmillään 16 metriä sekunnissa. Tänään paikoin lumikuuroja, muuten hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri, lännen ja lounaan välille kääntyvää tuulta 5-10 metriä sekunnissa. Iltapäivästä alkaen 10-14 metriä sekunnissa. Yöllä Merenkurkussa paikoin 16 metriä sekunnissa. Paikoin lumisadetta, muuten hyvä näkyvyys. Saimaa, luoteen puoleista tuulta 3-7 metriä sekunnissa. Iltapäivästä alkaen vähän voimistuvaa lounaistuulta, enimmäkseen hyvä näkyvyys.